auki. Kato nyt näitä nakkisormia. Eihän tästä tuu mitään. Noin! Sitten mentiin. Iloitko sä senkin? Iloisin näköjään. No kyllä toinen on ihan ok. On ihan siedettävä. Mutta ei mikään messupyörä muutenkaan. No joo, mutta Yamaha se muutenkin on. Se on just näin. Se on ajettavaksi eikä. Se on mikään kotaria, se on vaan tallista. Se on eri asia sit, jos se olisi niinku KTM. No tapa tuli hyvä. Mitä on roskis nykyään? En mä sun talli tää oo. Joo. Tänään pitäis toi kaasari purkaa ja ennen sitä ehkä koittaa saada se käymään. Joo, soundchecki. Jos se lähtee käymään. Niin. Mikäs työkalu sitten otetaan? Kädet. En tiedä yhtään lähteekö edes sinne. Äkä nyt vaan tämmöstä pyörää ikinä ostako ketään. Onhan tää nyt saatana työmaa. Ja mikä oli merkki? Hei, merkistä ei oo väliä, mutta se on vaan toi malli. Joo. Ei ainakaan tommoista. Tää on varmaan vittu perästä. Näeks? Vissiin. Tuntuis menevä. No, on se joulukin kerran vuodessa. Katsotaan, onko se puristuksia. Joo. Kävi se. Se on ihan lämmin. Se on lämmin! Lämpim, pim, pim, pim. Sitten. Sitten on noin kaasari pois. Tulee uudet suuttimet. Uudet ylivuotoletkut. Muutenkin se voisi kiilottaa. Katsotaan, että siellä ei mitään ylimääräisiä. Putsataan se. Hammaskari on. Pitäis niinku ottaa noin kaasut vähän otiin. Eiku vaiheet irti. Eikö se tuu sen muuta? Ei. No kyllä kai sit. Tarvitsis saada niinku kokonaan irti täältä. Mitä? Tonne kiihdytyspumppuun varten
Siis O-rengas. Joo. Sä maksat O-rengasta sitä varten, että sä saat sen kaasuvastaavuuden nopeammaksi. Sillä siis on mitään funktio sillä O-renkaalla. Se vaan pitää sen kaasuvahvalta tuleva vivusta niin tiiviimpänä. Oliko tää Jese Riding Pro Tips? Tää oli Episode 1. Tää oli jonkun muun Riding Pro Tipseistä, ketä tilasi sen kitin ja mä katsoin sen videon siitä kitistä. Mä varmaan ainut Suomesta, kenellä on tämmönen pyörä. Ihan syystäkin. Niin se on. Hyvin tää on palvellut. Kaiken tää ajan. Katsopa silmiä ja sanoppa tuo uudestaan Pokerifacella. Tää on hyvin palvellut koko ajan. Tää ei kertaan käyttänyt tien päällä. Paitsi silloin kerran miitis, mutta silloin mä sain sen korjattua. Se on eri asia. Jos sitä ei olisi korjattu, niin sit se olisi jättänyt tien päällä. Noin. Noniin. Meillä on tämmönen pikkupoikainen tässä. Helvetisti teknologiaa, mistä mä en tiedä yhtään mitään. Vettä. Näyttää nää videot muuten. Miksi mun V-poveri näyttää näin videot? Onko se edes V-poveri? Tämä on nyt tangannut. Nyt kuvat tosi tarkkaan, niin mulla ei mitään hajua, mitä mä purasin, se mitä mä kasaan. Juu. On nyt kiinni sun kuvaustaito. No mut mä lähden kahville. Ei siinä kauheen mittainen meisseli ja mitään tee. Tää on tosi oikein kokoinen hävinnyt. Klassinen. Siis klassinen. Joko? Ei vieläkään. Tää on taas näitä kootut teokset, lapset älkää kokeilla kotona. Tein itse säästi. Ei tätä saa edes mihinkään. Vittu mikään mötikkää. Ei tästä tuu mitään. Tästä tuli 8 kulmia. Tuosta on vaihdettu kaikki suuttimet, mitä meidän tarvii vaihtaa. Nyt kun on rattoaikaa, niin... Et sä oot kerrata me oot tehnyt tuon pyörällä. Pyörälle. Niin. Ei se paljon mitään tehty, mitään kummempia. Putkista on vaihdettu. Ilmaotto on lisätty. Pitäisi vielä tulla vähän suuttimia, neuloja ja muuta vastaavaa Jenkkilän maailmasta. Ei oikeastaan muuta suurempia. Nyt vähän toi armeija häiritsee tätä harrastustoimintaa, niin ei oo pystynyt tekemään sitä koneet. Se täytyy tehdä ensi kautta varten, mutta tähän kauteen se kone nyt ei kerennyt, niin koitetaan nyt tehdä näistä pienistäkin asioista. Edes jonkunnäköinen pyörä. Päädyt ajamaan. Täältähän puuttuu tää yksi pultti sit kakari. Sitten aloitetaan ottamaan etuvartteet paikalle. Siinä on joku tietty järjestys, miten nää oli nää kaikki. Ja sä et tietenkään muista. Mut ihan hyvin ennätysaika. Rengas siirrettiin puolesta tunnissa. Vähäkkään käy joku puolesta tunnissa. Ois se nopeammin voimalla. Nyt sen lähetä syyttäjää siitä, eiku valmistajaa siitä syyttäjää siitä vaan. Pitäisikö mennä vaan nukkumaan? Valmistajaa ei lähdetä syyttämään siitä, koska
Nyt tehnyt hyvää työtä, on tämä ihana pyörä. Silloin kun se toimii. Joskus joulusi. Mä en tiedä, mutta me ei ole kyllä saatu tänään mitään aikaiseksi. En oo saanut tänään mitään aikaiseksi. Ollaan nyt 2 tarraa. Nyt se on vähän odottanut, että koska tulee ne uudet Suutin sarjat sun muuta. Sitten kun ne tulee, niin Palataan asiaan. sit saa tehdä ton takarattaa hoonauksen. Koska siinäkin piti säästää. Niin se tehdään vääränlaisesta rattaasta, hoonataan. Hoonataan tilaa sille, että se mahtuu tonne. Ja kun se on tehty, niin sitten melkeinpä sen jälkeen pääsis jo ajelemaan. Mut sitä tästä lähinnä odotellaan, että koska tulisi suuttimet ja sitäköhän muuta me odotellaan. Me odotellaan, että Mankiin saadaan maalit. Mankiin maalit. Mankiin tulee hienot maalit. Joo. Tulee Suomen hienommat maalit. Suomen uniikeimmat maalit. Uniikeimmat, mutta ei välttämättä hienommat. Jos se onnistuu se maali vaan niin kuin se oli siellä Jenkeissä, niin sit siitä tulee viimeisempää. Sit siitä tulee viimeisempää. Ja sit tarttis saada tehtyä Kotari konehommat ja konehommat niin. Kotarista. Jotain pientä. Ja tässä nyt ei olekaan enää oikeastaan no joo, ei mulla todellakaan painota säilyä noita paikalla. Ne nyt on ihan pari minuutin homma, kun ne laittaa paikalle. Niin kuin kaikki muunkin pitäisi olla, mutta noissa tarroissakin meni 10 minuuttia. Tää oli vaihteeksi tänään. Tää oli niin tuottelias päivä, että tässä on paljon muuta tarvittaa. Lähtee kotiin. Ja takaisin bikseen. Eiköhän tää rupea lähteä ottaa tähän taas. Joo. Kyllä paljon tehtiinkin. No niin, jees, loppu. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit.